Mikä vuosimalli se on? 1994. No niin. Viime vuosisadan juttuja. Niin, ja ne kaikki vähän täällä melkein. No suurin osa, joo. Kyllä. Sitten täällä on tuoreempikin. Sitten mikäs toi on sitten tää sininen? Eikö toi on joku kalina vai mikä tää? Mä oikein näistä etuvetoisista juurikaan tiedä yhtään mitään. Osaan ne nyt tunnistaa aina. Kyllä saattaa hiiruri vetää. Perkele ääni kuuluu vielä. Road 66. Niitä yksityisosia siellä vähän vaihdoin viipuntapaa siihen, että erilaiset ovipahamut kaikki ja ratinvaihdoille. Ja esimerkiksi oli Jussille aika, että jalkoja ja penkismaiden toistuvaista vastuuttiin. Viimeisen päälle. Nää löytyy jo. Kyllä, mä näin katsoa mitä muuta rommutusta löytyy. Tämä siinä oli tällainen kattoluukku, se oli automaatti. Siinä oli ilmasto, se oli kaikki mitä varmaan on rahalla saanut. Tuosta sitten kopteri, kato 40. Joo. Joo, ja täällä on sitten varaosia. Se on taidettavinta.
onnittelen Nikolai. Mulla tuli kalinalla 100 000 täyteen. Sulta ne vielä, että sitä ei niinku... Noita ei ole vielä prälläkällä tiedä, kun ajettu tästä näin, että on lähdetty siihen jotain. Ja kanavat tietysti nyt vähän on kalsottu, mutta se on ihan ok. Kuuluu sen aikakauden juttuihin, mutta näitä ei ole kuitenkin liian isoksi vedetty. Mä ajattelin, että tietää, ettei pelaa. Ehkä joskus joku tarvitsee vielä tosta pianoa. Ihan varten on hyvä tehtävä. Moro. Moro. Ja sä voi mua sen pänttilästiin. No, onko sulla? Tota, jos ottais pönnillä. Aha. Pirasmatti noita, jos on merkitys. Kuvia. Aha. Paljon. Viirillä tuossa. Ei tullut pyörä. Et tullut. Iu! Mä en pitkä edes kävellä tätä tämmöstä, kun mullakin on nyt biisit. Onko joku auto, onko joku mikä ei verkkaisi niistä? Kyllä ne aina on vähän semmosia, että aika tekee jossain vaiheessa. Joka päivä ajetaan, niin saamme riittää. Tää kävi juu perjantaina. Ois ollut siitä. Laittelin kysellä, että mikä malli tämä on. Ei kun kuka on nähnyt sen. Nämä on sama kuva, joo. Joo. Tilineen se pitää. Kyllä. Kerran aikaisemmin nähnyt. Kun tää kaveri käy tunnelun myynnissä ja 75 vuotta. Mikähän toi ajaa, kävitte täällä. Mitä sä nyt takas oot tullut? Samanlainen auto meni jo tonne. Niin, siellä on. Mä en ole missään, mä olin vasta vähän tuolla. Joo. Niin silloin meillä on samanlainen auto kuvauksia. Kuvauksia. Eihän siellä nyt mene mitään. Kyllä. Tämä juoksuhautakin on, niin se on se granaattipainalta jää sinne. Tuossa on valkeavissa torepistoilla päästään sitten. Tässä on semmoiset laivat, että me ollaan ruuvailta suoraan sen siihen rakkoteen. Tarvitsisesti nokkaan. Aika vietiä verran, kun mä perän istutaan nokkaan. Sitten mä ankkuroin sen ilmeisesti perään, sitten sulla ei pysyvästi kiinni, että se ei liity mitään. Ja sitten perään sillä pukkaan, niin sitä vaneria pitää. Siinä on vaan, kun siinä on etukorma, niin pitää odottaa se etukorma ja ensin johonkin. Joo, muualle. Niin tulee nyt ainakin samalla, että tässäkin positiivisesti, että siinä on vähän löysää jo siellä ylöpäin. Niin, samalla joukulla sen kanssa. Joo, mulla on aivan tänne etukorma. Se oli jonkun. Täällä autolla se on. Mä yritin pikkuveli, eikä et ois lähtenyt mulle kuljettaa, se oli ihan ihmeet mun kanssa. Mun pikkuveli, muistaaks se? Juu, muistaa. Ne istu sun Ivan katollakin se mun kanssa. Se oli telineellä ja... Niin, mä sanoin, että muusin vaan sillä, kun mä noin pikkuveli jotenkin ipäs sen katolle. Täällä on lasipää. Seksikkäästi sieltä sai ja... Täällä on lasipää. Päässä on telkkari. Täällä on seksikkäästi sieltä Ivan katolle, ja on selvää, että jatkuu. Kyllä niiden kanssa aina vähän joutuu troplaan, mutta... Joo, joku kieltä kaksasti. Joo, tommonen. Joku se virtaa koko ajan sinne, niin viileä. Vanhempi veijä, niin pystyy itsekin tekemään. Lähden vettä siinä sodan. Ei ole vihapuoreja siinä. No, se oli lisääntynyt tämän pandemian kautta. Kyllä siellä on paljon avantokunnan. Niin, no. Tullut harjoittua paremmin. Joo, varmaan on. Joo. Niin, hyvä. Joo. No, Lasse, se oli kyllä, jos saa sanoa, niin Kindhaalat vai ajokortti? Joo, niin on. Joo, niin vähän. Kaataa vähän viikkoa vaan. Se kenellä on se talo rahoja testa. Se on niitä kaksi. Se on ihan autotriippi. Se tuli siellä uudella testa. Mistä nykseen voi syödä? L. Siitä se on joo. Pärjää.
näitä tämmöisiä sipoja? Sitä uudempaa. Semmoinen mulla on, se on liian paksu. Semmoinen 30 vaikka. Se ihme maahan, se autaa mieltä. Sinne ne ajaa, ne mersit, niin siellä on varmasti joka malli löytyy. Meikäläinenkin se on. On tätä niin hyvästi ohjautunut sinne, että miten ne niin tehoista. Kaveri siellä vantaa. Tuolta autosta näytä. Eikä se sinusta näytä isolta autolta. Niitä on vietetä ennenkin. Kyllä se nyt on semmoinen laiva. Suhteellisesti moottoriiskutelukus kasvaa, niin suhteellisesti, kun pannaan sinne vedettävää perään, niin kerran testasin sitten märitystestiä sillä lailla, että isäntä oli ajanut semmoista Skoda-favoriittia, mutta alkoi näyttämään mittari 300. Se tykkää Opelista. Se tykkää Opelista. No olihan sillä se vanha kalettikin aika. Ennen Mersua. Ei mitään sanonut, että olisi ollut huonot. Ja minusta ne oli jo vaihtokunnossa eessä ja takana. Että niin se justiin, että vaikuttaa varmaan se. No eri renkaat mulla oli talvella, mulla oli katsottu niin aikaa. Ja sitten edelliset renkaat oli vähän korkeampi profiili. Tai päinvastoin, että se oli sitten niinku korkeaprofiiliset renkaat, niin mitä onko ihan tittoa. Eikä niinku ajolla tuntunut mitenkään. Ja sitten se on yksi, mitä 10 vuoden aikana mitään niinku moitittu. Sitten yksi ylätukivarsi on joutunut vaihtamaan jarru levyttääkse. Joo. Siinä ne olikin, ei yhteen. Ollaan verrattuna, kun sehän normaalistihan se lykki aloittaa, siis otetaan nyt. No se lykki toista, kun se nousee ylös, tästä lykki ylös ja sitten se tulee alas näin. Joo, mutta kun mulla ei toimi se lykkimiehen. Oli pikkusen. Niin, se käy niin kuin lähempänä kulmia niin silloin. Mietipä, kun sä itsekin oot lähellä kattoa, kun sä mätin. Mm. Ja mäkin olin näin, niin se on se tässä se kurkit sieltä. Se pyyhkii, kun se ei tee sitä. C-Mersussa vanhassahan on se just se sama, mutta niitä on vaan yksi. Tää on iso, se vaatii sen toisen tuon, joka heittää. Joo. Tämä on tässä. Mitähän, pitäisikö se saa korjattua? Saa korjattua, mutta mä nyt kerron vähän hintoja, kun mä en päässyt tutkimaan mitä joutuu. Etuiskari kävin hulluna ostamassa, mulla on tuttuilla mitä sai, niin 375 € 2 kappaletta. Joo. Se sama pyyhkiä homma, mistä mä puhun. Niin tosiaan mulla katkesi talvella. Joo, tommonen halsi, no semmonen alumiinivarsi, missä se varsi niinku kulkee. Ja se lähti siitä irti, niin pelkkä se varre niinku. Anopinkan tuolla laatikko sinne, niin mahtuu Anoppikin koko. Etuveto, takaveto. Parhaimmat palkitaan. Kolme, kaksi, yksi, aja!
Vielä.
aja!